Miltä tuntuu tehdä tämmöiselle supertietokoneelle demoa ja minkälaisia demoja olette aikaisemmin tehnyt? No, onhan se aika erilaista, että ennen on lähinnä koodannut niinku 3D-juttuja 3D-kortille suoraan. Tässä niinku sitten ei käytetä ollenkaan 3D-korttia, että koodataan suoraan CPUlla. Tämä on tällainen ruma, aika yksinkertainen demo. Heitettiin äkkiä kasaan jotain tällaista jännää, mitä keksittiin. Tosiaan niin tässä koneessahan on niinku varmaan jotain kymmeniä kertoja enemmän vääntöä kuin esimerkiksi mun omassa kotikoneessa, vaikka sekin on 4-ydinkone, niin onhan se aika siisti juttu. Sä ilmeisesti oot ohjelmoija tässä projektissa. Mitä sä teet? Graffaa ja musaa ja tollasta. Onko sä aikaisemmin tehnyt demoja ja minkälaiselle alustalle? Joo, me ollaan yhdessä itse asiassa tehty ennen. Meillä on semmoinen demogruppi kuin Lasi Interactive ja ollaan, no oikeastaan on huono sanoa, että demoja ollaan tehty, koska me ollaan julkaistu vain yksi, mutta meillä on monta projektia ollut pitkään aina työn alla. Pelejä ollaan kanssa tehty paljon. Lähinnä just mä oon hoitanut sitä graafista puolta ja sit hän on koodannut ja silleen. Mitä tää supertietokone mahdollistaa nyt semmoista, miten sä aiot hyödyntää sitä sen mahdollistamia juttuja tässä kilpailussa? No mä en ehkä tiedä kaikkia hienoja juttuja, mitä tällä voisi tehdä, jos osaisi tarpeeksi, mutta mä hyödynnän tätä niin kuin ihan matematiikkaan. Et meillä on tässä demossa oikeastaan 2 sellaista osaa. Et ensimmäinen osa on niinku tällaista fraktaalijuttua ja sitten toinen osa on ray tracingia. Niin ne on molemmat sellaisia tosi paljon niinku laskentatehoa vaativia juttuja, että esimerkiksi ray tracing on niinku paljon parempi tapa piirtää 3D-grafiikkaa kuin perinteinen tapa piirtää 3D-grafiikkaa, mitä 3D-kortit käyttää, mutta sitä ei käytetä sen takia, koska tietokoneet ei ole vielä tarpeeksi nopeita siihen, niin se niinku mahdollistaa sitten, sen mahdollistaa tämä supertietokone.